Tässä videosarjassa tulevat päivänvalon osa häikäilemättömistä teoista, joilla Kakkonen ja Porsos johtivat suunnitelmallisesti harhaan maailman parhaimmistoon listattua oikeusjärjestelmää. Tuloksena tehtäiltiin tuomio, joka perustui suunnitelmallisesti ja tahallisesti viranomaisille syötettyihin virheellisiin tietoihin. Perusteettomuudessaan ja oikeudettomuudessaan tuomio vastaa sitä, että törkeän raiskauksen tehnyt jäisi tuomitsematta ja vain raiskauksen uhri tuomittaisiin minihameen käytöstä. Samaan aikaan omantunnon kolkuttelematta toinen heistä otti vastaan kauppaneuvoksen arvonimen ja toinen vuoden yrittäjäomistajan tunnustuksen. Yhteiskunnan kehityksen kannalta onkin aiheellista miettiä vakavasti, minkälaisin verirahoin nämä oikeudetonta hyötyä toisten kustannuksella hankkineet tahot istuvien presidenttien puolueita ovat tukeneet. Onko siis ihme, että kaadettuaan puolustuskyvyttömäksi tietämänsä yksinhuoltajan niskan Juliana Borsoksen petollisen ja epäammattimaisen yrittäjyyden seuraukset ajavat he yrittäjyyden nimissä elinkeinoelämän taustavaikuttajina Suomen työläisten oikeuksien laaja-alaista heikentämistä. Tämä kaikki on mahdollista vain yhteiskunnassa, jossa todellinen yrittäjyys on jo korvattu riistoon perustuvalla sortotaloudella. Kuitenkin, jotta valehtelu oikeusjärjestelmässä palkitaan totuuden puolustamista ja rehellisyyttä kannattavampana toimintamallina, täytyy maan oikeusjärjestelmässä todella olla Orbanin viittaamia oikeuden toteutumista heikentäviä vakavia epäkohtia. Tämä tositarina on myös julkaistu nuorille ja alkaville yrittäjille vakavana varoituksena siitä, miten perustuslain vastaisesti Suomen taloudellinen eliitti, ainakin toistaiseksi, ilman mitään seuraamuksia pystyy käytännössä pilkkanaan Suomen oikeusjärjestelmää pitämään ja luotettavaksikin oletettuja medioita petoksissaan vain juoksupoikinaan hyväksi käyttämään. Ennen kaikkea olen suomalainen 4 lapsen äiti. Minulle on siunattu 3 poikaa ja 1 tyttö. Olen myös Ilkka Salmelaisen 3 tyttärestä keskimmäinen, 45-vuotias ja ammatiltani tietojenkäsittelytieteen maisteri. Juliana Borsos on itse asiassa pikkuserkkuni. Julianan äiti ja Ilkka-isäni olivat serkuksia ja hyvin läheisiä lapsuudessa ja nuoruudessa. Sitten niin kuin lehdistä ja mediasta saimme jokin aika sitten lukea, niin Julianan äitihän lähti Eurooppaan tekemään hienoa uraa. Mutta tuli aika, kun hän yksinhuoltaja perheenä palasi 2 pienen tytön kanssa Suomeen, ja tuo paluumuutto ei ollut sitten niin ruusuinen tarina. Ja siinä vaiheessa isäni Ilkka sitten oli monella tavoin Juliannan lapsuuden perheen tukena tässä Suomeen kotoutumisessa ja asettumisessa. Juliana Borsos on enemmän isosiskoni ikiä ja heillä onkin sitten paljon enemmän yhteisiä muistoja ja ovat tiiviisti pitäneet yhteyttä lapsuudesta asti. Oma tarinani Juliana Borsoksen kanssa alkaa vuodesta 2012. Isosiskoni ehdotuksesta Julianan kaksoissiskosta tuli nuorimman poikani kummitäti. Ja ristiäiset järjestettiin itse asiassa Juliannan kotona Lauttasaaressa. Koska tuolloin ristiäisten aikaan asuin itse asiassa virallisesti Utsjoella, olin jäänyt melko traagistenkin tapahtumaketjujen kautta yksinhuoltajaksi ja taloudellinen tilanteeni oli niin tiukka, että käytännössä olin joutunut lähtemään Helsingin vuokratasosta halvemmille paikkakunnille, jotta äitiyslomalla pystyin olemaan. Niin en tietenkään ihan päiväseltään käynyt Utsjoelta Helsingissä, vaan sitten siinä Juliannan luona
oli yöpaikkani. Tuolla sitten ollessani niin Julianna kuuli tästä liikeideastani ja minä taas kuulin siitä. Julianna esitteli, mitä hän on tehnyt elämässään ja Julianna esitteli mittavan CV:n ja arvostettujen talouslehtien kirjoituksia hänestä ja hän esitteli perustamansa Book-up-yhtiön liikeidean tämmöisten startuppien ja kasvuyrityksien rahoittajana. Ja Julianna kiinnostui sit tosissaan, kun sai tietää tästä minun liikeideastani, mikä oli kotitalouksille räätälöity asianhoitopalvelukonsepti, vähän niin kuin tilitoimisto, mutta kotitalouksien tarpeisiin. Julianna sitten tähän omaan ammattiinsa ja kokemukseensa, osaamiseensa vedoten alkoi kovasti vetoamaan siihen, että tuo toiminimimalli on ehdottomasti väärä, että tämä liiketoimintaidea vaatisi osakeyhtiön mallin ja minun 30 000 euron rahoituksen sijaan se vaatisi omapääomaehtoista rahoitusta satojen tuhansien eurojen edestä ja lisäksi semmoisen volyymistrategian, mikä nojautuisi hänen yhteistyökumppaneiden kautta tuleviin myyntikanaviin. Ja tästähän se sitten alkoi tämä tarina. En suinpäin siihen suostunut. Vetosipa Julianna sitten tähän, mitä isäni Ilkka Salmelainen oli heidän perheensä eteen tehnyt, ja hän vetosi, että tässä minun erittäin vaikeassa silloisessa elämäntilanteessa, niin hän halusi tämän ideansa kautta hyvittää osittain sitä, mitä Ilkka Salmelainen teki heidän perheensä eteen, kun he olivat lapsia. Ja kaikkien näiden summana lopulta sitten suostuin perustamaan yrityksen hänen kanssaan. Yrityksen suunnitteluvaiheenkin dokumenteista ja kirjeenvaihdosta näkyy, että Juliannasta tuli talousjohtaja, joka oli toisena merkittävänä päätösvaltaisena ja yrittäjäosakkaana yhtiössä alusta pitäen. Ja valitettavasti tästä ei tullut hieno tarina siitä, miten startuppi voi saada paremman mahdollisuuden Book-up-yhtiön kaltaisen toiminnan kautta. Tästä tuli erittäin ruma, monille tahoille erittäin tuottamuksellinen, raaka tarina siitä, mitä lähimmäiset voivat toisilleen tehdä oman maineen pitämiseksi kiiltävänä. Ja toisaalta vielä ehkä rumempi tarina on se, ja järkyttävämpi, miten Suomen kaltainen oikeusvaltio tässä tarinassa on toiminut. Yrityksen elinkaari. Siitähän tuli lyhyt kuin kananlento. Semmoisessa kanatarhassa, missä pikkuketut vilistää. Semmoiset pikkuketut, mitkä Suomen lain mukaan ja Raamatunkin mukaan pitäisi saada kiinni. Katsotaan vähän tarkemmin, mitä tapahtuu. Marraskuussa 2012 Julianna ilmoitti, että nyt rahoitusjärjestelyt on siinä pisteessä, että minä voisin irrottautua sieltä ansiotyöstä. Ja niin kuin tässä näkyy, niin palkkabudjetti ilman sovittua liiketoiminnan kauppahintaa oli 8 400 euroa kuussa. Niin kuin jo edellä läpikäytiin, olin jäänyt yksinhuoltajaksi ja taloutta rasitti itse asiassa erään hometalovelan maksaminen.
niin nipin napin tulin toimeen silloisella noin pikkasen vajaa 5 000 euron kuukausipalkalla Etelä-Suomessa. Julianna oli tähän tarjonnut korotuksen nimenomaan osana näitä suostutteluja, että kun otat osakkaaksi hänen kaltaisen pääomasijoitustaustaisen ihmisen, joka tuo sinne tämän omaehtoisen rahoituksen ja tämän hänen strategian mukaisen juridiikan osaamisen, niin nimenomaan silloin voi yrittäjäksi, täysipäiväiseksi yrittäjäksi irrottautua ansiotyöstä ansiotyöhön kilpailukykyisellä palkalla. Eli niinpä minä irrottauduin ansiotyöstä ja ryhdyin tekemään niitä asioita, mitä Juliannan strategian mukaisesti minulle kuului. Minun piti saada keskittyä ensiksi päätoimisesti Juliannan strategian vaatimiin tietojärjestelmämuutoksiin. Ja niihin sitten keskityinkin aivan tuon ensimmäisen kevään ja kesän. Tietojärjestelmiin tuli pari isoa muutosta. Ensimmäinen oli se, että koska nyt käsiteltäisiin paljon isompia asiakasmääriä ja siellä järjestelmässä pyörisi kotitalouksien luottamuksellisia asiakirjoja, niin asiakirjahallinta haluttiin ulkoistaa ulkopuoliselle, siihen erikoistuneelle palveluntarjoajalle. Tämä vaati tietojärjestelmän määrittelytyötä, tarjouksien tekemistä, kilpailutusta ja sitten kun se lopulta joku tarjous hyväksyttäisiin, niin olisi vielä tehtävänä integrointityöt olemassa olevan järjestelmän ja uuden järjestelmän välille. Toinen merkittävä asia oli se, että toiminimimallissa kotitalouksille tarjottava maksupalvelu ei vaatisi Finanssivalvonnan maksupalvelulupaa ratkaisussa. Nyt isompien volyymien kanssa tätä maksupalvelun ratkaisumallia oli tarve muuttaa sellaiseksi, että se myös sitten vaatisi tämän maksupalvelun luvan Finanssivalvonnalta. Finanssivalvonnalle lähetettiinkin jo sitten nämä kuvaukset aiotusta liiketoiminnasta ja tietojärjestelmäratkaisusta. Ja Finanssivalvonta näyttikin tietojärjestelmää muutoksen osalta vihreää valoa. Mutta maksupalvelun lupaa ei tulisi ennen kuin strategian mukainen kokonaisrahoitus, eli tämä Juliannan vastuulla ollut päärahoituserä näkyisi yrityksen tilillä. Ja itse asiassa tämä työnjako näkyy esimerkiksi tässä Juliannan omassa sähköpostissa. Tässä Julianna kuvaa, miten minä en ole toimistolla, vaan teen keskittymistä vaativaa koodaustyötä. Tämä on kesältä 2013. Samaan aikaan Juliannan kautta oli yhtiöön järjestetty ensimmäinen työntekijä, jonka kanssa Julianna ja hänen toisen hautomoyrityksen henkilö aktiivisesti edistivät pientä markkinointitutkimuksen tekemistä, missä nimenomaan tämän uuden strategian mukaista lähestymistapaa haluttiin markkinoilla testata, jotta tiedetään millä kulmalla sitten seuraavassa myyntivaiheessa lähdetään liikkeelle.
Sillä välin kun tein kevään ja kesän 2013 tietojärjestelmämuutoksia, Julianna keskittyi sovittuun oman vastuualueen tehtäviin. Julianna jatkoi näitä rahoitusjärjestelyjään täysin omatoimisesti. Huomattavaa on, että minulla ei ollut edes mahdollisuutta osallistua näihin neuvotteluihin. Olisin välissä halunnut tulla ottamaan oppia, kuuntelemaan, miten tällaiset meritit omaava kauppatieteiden tohtori asioita hoitelee, mutta nimenomaan Julianna halusi nämä pitää neuvottelut omissa käsissään. Jossakin välissä tarjottiin mahdollisuutta, että pääsisin esittelemään ideaa, mutta tämä Kyösti Kakkonen niin ei sitä pyytänyt. Nämä on olennaisia tietoja siihen liittyen, kun lähdetään kohta konkurssista seurannutta poliisi johtamaa tutkimusta läpikäymään. Täysin yksin Julianna neuvotteli yhtiön Kyösti Kakkoselta 130 000 euron lainan. Tässä näkyy posti, missä näkyy, että Julianna määrää tälle summalle 4 kuukauden maksuajan sen mukaan, miten hän Bukab-yhtiöstä tuo kesälomiensa jälkeen tuon päärahoituserän sisään. Huomioitavaa on, että tuo 130 000 euroa meinattiin maksaa tuosta kerralla pois. Huomioitava on myös, että tästä oli jo joulukuussa tullut sisään 30 000 ja siitäkin sitten sopimukset tehtiin vasta tuon 100 000 lisän tullessa sitten huhtikuussa. Ja tämä ei olisi ollut mahdollista, ellei heillä olisi ollut jo seurustelusuhde meneillään, mistä myöskin on todisteita olemassa. Juliannalta tuli 130 000 euronkin sopimukseen, jossa on 4 kuukauden maksuaika, asia minulle vain tiedoksi antona ja pyyntönä allekirjoittaa sopimukset ja järjestää toimitusjohtajan allekirjoituksella varustettu pöytäkirja asiasta. Ja koska välillämme vallitsi tuolloin vielä täysi luottamus, niin en osannut epäillä koskaan sitä, mihin asiat voisivat vielä mennä. Näin siis mentiin sinne ensimmäiseen kesään. Ja siellä on olennaisena asiana heinäkuussa 2013 ollut tapaaminen äitini mökillä Mikkelissä. Meillä oli siellä tapaaminen, jossa Julianna ennen melkein kuukauden mittaista kesälomaansa, hän oli lähdössä Eurooppaan, halusi varmistaa, että hänen poissa ollessaan me teemme töitä sen edistämiseksi, että kun hän palaa ja päärahoituserä saapuu, niin kaikki myynnin käynnistämiseksi tarvittavat tuotannon elementit, tuotannon osatekijät ovat silloin valmiina olemassa. Niin pitkälle kuin mahdollista. Käytännössä tämä tarkoitti sitä, että Juliannan vaatimuksesta tilattiin mittavat toimitilainvestoinnit, mittavat tietojärjestelmäinvestoinnit, kuten myös sain käskyn palkata ensimmäiset tuotannon työntekijät tämän hänen poissaolonsa aikana. Kunhan pysytään
työntekijöille varatussa budjetissa, missä pysyttiin. Huomattavaa kuitenkin on, että jo tähän asti tämän Juliannan kautta tulleen ensimmäisen työntekijän palkkoja, kuten myös minun palkkoja, oli jouduttu maksamaan ennakkomaksuina sen takia, että rahoituksesta oli tullut vain pieni osa sisään, mikä ei riittäisi palkkojen sivukulujen maksuun ennen kuin päärahoituserä saapuisi. Palkkojen maksaminen ennakkomaksuinahan ei sinällään ole mikään rikos. Mutta se voi aiheuttaa ongelmia, kuten myöhemmin nähdään sitten, jos päärahoituserää ei tulisikaan sisään. Mutta tässä vaiheessa olimme autuaan tietämättömiä siitä, mitä tuleman pitää. Huomionarvoista on kuitenkin se, miten Julianna jo tässä vaiheessa yhtiön käytännössä päävelkojalle, Juliannan seurustelukumppanille Kyösti Kakkoselle raportoi tästä mökkitapaamisesta. Tässä näkyy nyt 2 kirjeenvaihtoa. Tässä on kirjeenvaihtoa siitä, miten Julianna kiittää ajasta mökillä. Siinä vaihdetaan kauniita viestejä puoli jos toisin. Viesteissä näkyy se, miten Julianna piti yllä tällaista, hän on perheen sylitäti, olet kuin pikkusisko hänelle. Ja tässä näkyy sitten se, miten saman aikaan Julianna jo raportoi täysin totuuden vastaisesti mustamaalaten Reettaa ja yhtiön tilaa Kyösti Kakkoselle. Syitä voi vaan ihmetellä tässä vaiheessa. Huomioitavaa on, että minä sain tietää tästä postista vasta vuonna 2020 johtuen oikeusjärjestelmän erittäin vakavista epäkohdista. Tässä vaiheessa täysin tietämättömänä siitä, että Julianna oli jo aloittanut epärehellisen toimintansa yhtiössä, minä ja työntekijät ja muut sidosryhmät luotimme häneen vielä täysin. Tässä Kyösti Kakkoselle lähettämässään sähköpostissa Julianna luo kuvaa, ettei Reetta vastaisi Juliannan tai Kyöstin lähettämiin pyyntöihin, eikä tekisi asioita, joita Julianna totuuden vastaisesti kertoo Reetalta olevinaan pyytäneensä. Viestissä Julianna luo Kakkoselle kuvaa, ettei hän yhtiön operatiivisessa toiminnassa olisi mukana, ja että hän olevinaan olisi jo kevätkesällä kertonut Reetalle, ettei pystyisi hallituksen vastuuasemissa olemaan. Viesti on kuitenkin laajan todistusaineiston perusteella todistettavissa edelleen aivan suoraksi määrätietoiseksi valehteluksi Kakkoselle. Todistusaineistosta on todentaa, kuinka vasta vuoden 2013 lopussa tilikauden vaihteen lähestyessä ja yhtiön maksukyvyn Juliannan päätöksien seurauksena jo heikennyttyä Julianna ilmaisee ensimmäisen kerran yhtiölle, josko joku voisi hänen tilalleen hallituksen vastuuasemiin tulla. Vastaavasti on todistaa, kuinka syksyllä 2013 Julianna kirjoittaa sitä ennen siitä, kuinka hän heti tilanteen salliessa ryhtyisi päinvastoin asemaansa vastaavaa palkkiota hallituspalkkioina nostamaan minimissään 1 000 euroa kuussa. Siihen saakka hän oli nostanut usean 1 000 euron palkkioita aina, kun vastuuasemansa mukaisesti oli tuonut osana kokonaisrahoituksen järjestelyvastuitaan väliaikaisia eriä sisään. On myös todistaa, kuinka hän noista eristä omia palkkioita ne saataviaan maksuun priorisoi. Ottaen huomioon, että Julianna vietti juuri Reetan kanssa ennen tätä sähköpostia usean päivän yhtämittaisesti aikaa mökillä yhtiönkin asioita käsitellen, ja että Reetan vastausaika Juliannalta tulleisiin sähköposteihin oli tämänkin viestin päivien aikaan noin 10 minuuttia myös iltaisin. Sähköposti muuttuu väistämättä todisteeksi Juliannan äärimmäisen häikäilemättömästä ja petollisesta toiminnasta. Itse asiassa tämä sähköposti kaiken kaikkiaan enemmän vaikuttaa sähköpostiväärennykseltä, jonka mahdollisuudesta Reettaa varoitettiin konkurssiprosessin alettua.
Perusteena oli tämän yhtiön toiminnan aikana oikeussalin päätyneet tapahtumat Julianan entisen yhtiön liittyen. Edellistä mahdollisuutta tämän sähköpostin osalta puoltaa se, että tätä sähköpostia vain paria päivää edeltävällä mökkireissulla Juliana nimenomaan näytti Reetalle heidän istuttua laiturilla vierekkäin, kuinka hän Kyöstillekin laittoi mökiltä kauniit terveiset ja kertoi olevansa siellä Reetan kanssa. Reetta muistaa hyvin tuon tilanteen, joten hyvin outoa olisi, että Kyösti tällaista viestiä olisi seuraavina öinä Juliannalta vastaanottanut ihmettelemättä. Ellei sitten ole kyse yhteisestä myöhemmin muiden petoksen merkistön täyttävien toimien yhteydessä lavastustarkoituksessa luodusta sähköpostista. Kun ottaa huomioon Kakkosen ja Juliannan tässä videossakin osittain ilmi tulevat yhteiset toimet oikeusviranomaisten hämäämiseksi, ei tämänkään sähköpostin osalta vastaava motiivi olisi yllätys. Onhan todistaa, kuinka petoksen merkistön täyttävän toiminnan kautta he konkurssista alkaneessa rikosprosessissa yhteisesti loivat muillakin häikäilemättömillä keinoilla totuuden vastaista kuvaa siitä, ettei Julianna olisi ollut yhtiön päättävässä asemassa niitä tilauksia ja sopimuksia tekemässä, jotka yhtiön maksukyvyttömäksi ajoivat. Vaan olipa tässä sähköpostissa kysymys heidän yhdessä laatimasta sähköpostiväärennöksestä tai Juliannan totuuden vastaisesta raportoinnista Kyöstille yhtiön päävelkojana, täyttää Juliannan toiminta tämänkin sähköpostin osalta petoksen merkistön yhtiötä, sen muita sidosryhmiä ja yhtiökumppaniaan kohtaan. Juliannan palattua lomalta Julianna ilmoitti, että rahoitus saapuisikin vasta syyskuun puolessa välissä. Tässä postissa näkyy, miten hän ilmoittaa asiasta myös Kyöstille, kuinka hänen on pitänyt palata tähän hänen neuvottelemaansa 4 kuukauden maksuajalla olevaan lainaan. Edelleen kaikki syksyn rahoitusneuvottelut Julianna kävi käytännössä yksin. Ensimmäistä kertaa hän kyllä pieniä osa-alueita delegoi kiireidensä keskellä minulle. Esimerkiksi tässä yhteydenotossa näkyy, että hän oli pyytänyt minua kirjoittamaan siltä pohjalta, mitä hän minulle kertoi, että hän olisi syksyllä tuomassa nyt rahoitusta sisään, eli nyt se tulisikin syyskuun puolessa välissä, niin hän pyysi minua päivittämään hänen kiireidensä vuoksi hänen puolestaan näitä maksusuunnitelmia ja lähettämään ne Kyösti Kakkoselle. Edelleenkään Reetta ei varsinaisiin mihinkään neuvotteluihin ja päätöksentekoon ollut saanut mahdollisuutta osallistua. Samoin oli muiden syksyn neuvottelujen laita. Syksyllä Julianna jatkoi neuvotteluja täysin uusien osapuolien kanssa ja toisaalta hän alkoi neuvottelemaan myös Kyösti Kakkosen kanssa, että entäs jos tämä kokonaispäärahoituserä tulisikin sittenkin häneltä kokonaan. Ja ensimmäistä kertaa minäkin sain mahdollisuuden kommentoida. Jopa yhden kommentin heitin koko syksyn aikana. Sillä kommentilla ei ollut vaikutusta asioihin, vaan sen sijaan Kyösti Kakkonen ja Julianna tekivät erilaiset suunnitelmat, johon liittyen Julianna lähestyi minua, että nyt kun rahoitus olisikin tulossa Kyöstin kautta kokonaan, niin siihen liittyisi se, että me emme käynnistäisikään nyt tällä aiotulla pääliiketoiminnalla yritystoimintaa, vaan menisimme suoraan toisen vaiheen tuotteisiin, missä oli pienlainoitusta sekä kotitalouksille että pikkuyrityksille. Niinpä niin kuin tässä näkyy, niin Reetta menetti myös joululomansa, koska nyt tuli käsky, että jotta rahaa tulee sisään, niin koko suunnitelma muuttuu ja nyt täytyy äkkiä Reetan koodata nämä toisen vaiheen asiat, mitä oli oikeasti ajateltu vasta seuraavan vuoden aikana toteutettavaksi samalla kun pääliiketoiminta on käynnistynyt. Tässä vaiheessa marras-joulukuun vaihteessa olin myös ensimmäisen kerran ilmaissut pienen
huoleni siitä, tai oikeastaan tämmöisen tuskastumiseni siitä, että koko ajan suunnitelmat muuttui. Sain Juliannalta vastaukseksi kipakan viestin, missä minua hyvin kipakkasanaisesti vaadittiin pysymään suunnitelmissa ja projektissa mukana. Edelleen joulukuussa 2013 vakuutettiin, että päärahoituserä on tulossa. Mistään muualta et saa tällaisia. Samaan aikaan syksyllä näiden asioiden kanssa Julianna käynnisti mittavia myynti- ja markkinointiprojekteja kanaviensa kautta, kuten myös myyjien rekrytoinnin tähän käynnistymiseen liittyen. Meillä ei kenelläkään, kukaan yhtiössä ei siis epäillyt Juliannan sanaa, ottaen huomioon, että hän merkittäviä lisäinvestointeja päätäntävallassaan teki. Mitä sitten tapahtui? Nyt ollaankin jo aika lähellä yrityksen karmivaa elinkaaren loppua. Kuten tuossa läpikäytiin, niin joulukuussa 2013 periaatteessa kaikki näytti vielä hyvältä. Suomalaisten eläkerahoja hallinnoiva, finanssivalvonnan luottamusta nauttiva taho, joka hallinnoi 30 miljoonan sijoituspääomia, vaati pysymään suunnitelmissa, vakuutti kokonaisrahaerän edelleen saapuvan, mitä käytännössä tehosti sillä, että oli juuri laittanut 4 5-numeroisia lisäinvestointeja käyntiin entisten lisäksi. Kaiken kaikkiaan investointeja oli hänen vaatimuksestaan toimitilaan, tietojärjestelmiin, myyntimarkkinointipuolelle laitettu matkaan yli 100 000 euron edestä hänen strategiansa kuuluen. Osana tuota päärahoituserän järjestelyä, jonka piti nyt tällä erää saapua valitettavasti kuitenkin tilikauden vaihtumisen jälkeen, hän toi kuitenkin tilikauden lopussa 50 000 euroa täysin yksin Kyösti Kakkosen kanssa neuvotellen yhtiön sisään. Tuosta oli tehty lainasopimus. Reetta ei koskaan nähnyt siitä versiota, jossa oli Juliannan allekirjoitus, kun siitä kyseltiin. Julianna kertoi, että hän on sen erillisellä sopimuksella Kyöstin kanssa jo taannut. On näyttää toteen, miten Julianna oli noista erääntyneistä laskuista priorisoinut jälleen päätösvallassaan maksuun laitettavat asiat. Niihin ei kuulunut kirjanpidon lasku, joka kuulemma ehtisi odottaa sitä tammikuun rahoituserää, jonka myötä sitten myös ne keskeneräiset asiat, että mitä maksetaan ennen tilikauden loppua, mukaan luettuna minun palkan sivukuluista ja mitä maksetaan sitten, siirretään tulevan tilikauden puolelle. Ja me muut näitä vaatimuksia tottelimme ja sen mukaan toimimme, kuten talousjohtaja määräsi päätäntävallassaan.
Tammikuun alussa on näyttää sähköposteista, kuinka eräs velkoja lähestyi huolella, että kohta hän joutuu siirtää saatavan jo eteenpäin. Sen taas tiedoksi lähetän talousjohtajallemme. Julianna vastaa, että vähän ylimielisenkin sävyyn, että ei todellakaan tuon velkojan niin tarvitsisi tehdä, että siirto tilien kautta vaan kirjailua. Ja näin ollen Julianna, tässäkin näkyy, miten Julianna antoi ymmärtää rahoituserän olevan saapumassa. Huomioitavaa on, että Julianna oli tätä rahoituserää odotellessa heittänyt myös sisään 100 000 euroa omia rahojaan, jotka vaati sitten heti pois maksettavaksi kyllä tästä saapuvasta erästä. Mutta miten asiat meni? Tammikuun lopussa lähdin Juliannan pyynnöstä tiettynä ajankohtana Kyösti Kakkosen Boulevardin asunnolle palaveriin. Luulin meneväni sinne Juliannan kanssa yhtiökumppaneina jälleen kerran kuulemaan itsekin ensi kertaa Juliannan ja Kyösti Kakkosen neuvottelujen lopputuloksen. Tosin luulin, että tällä kertaa keskustellaan myös tietojärjestelmistä, jotka tähän uuteen rahoitusjärjestelyyn liittyi, koska nimenomaan olin jälleen joutunut koodaamaan sellaisia asioita, mitkä oli suunniteltu toteutettavaksi paljon myöhemmin. Minua kiinnosti, missä aikataulussa mitäkin piti olla valmiina tätä aiottua toiminnan aloitusta varten. Järkytys oli aikamoinen, kun sen sijaan, että siellä yhtään lähdetään keskustelemaan Juliannan niin vakuuttelemasta päärahoituserän tulosta, siellä esitetäänkin minulle Juliannan ja Kyöstin tekemä yhteinen suunnitelma. Tämä yritys, joka perustui Juliannan strategiaan, johon liittyen Juliannan vaatimuksesta hänen päätösvaltansa kautta oli laitettu käyntiin mittavat yli 100 000 euron toimitilainvestoinnit, tietojärjestelmäinvestoinnit, myyntimarkkinointiinvestoinnit ja niin edelleen. Tämä ajettaisiinkin nyt konkurssiin. Ja koska Kyösti Kakkonen on siellä merkittävällä summalla myös odottamassa tätä Juliannan päärahoituserää, jota nyt ei ilmeisesti tulisikaan, niin hän ja Julianna olisikin oikeutettuja saamaan liiketoiminnan tietojärjestelmineen käyttöön heidän perustamaan uuteen yhtiöön. Jos tähän suostuisin, minun palkanmaksua jatkettaisiin tuon uuden yhtiön kautta. Ja tähän vanhan yhtiön liittyen minun niin odottamat sivukulutkin maksettaisiin. Olin järkyttynyt. Yhtäkkiä, sen sijaan, että Julianna on vierelläni yhtiökumppanina, hän edustaakin päävelkojamme kanssa uutta perustettavaa jotakin yritystä, ja käytännössä minua kiristetään ja painostetaan palkanmaksulla ja kodin menetyksellä. Julianna tiesi, olihan hän jälleen tuossa vaiheessa maksuasioita priorisoinut niin, että odotin kuumeisesti jo tammikuun palkkaani kuun lopussa. Julianna tiesi, että minun talouteni ei kestäisi kuukauttakaan pystyssä. Ja 2 kuukaudessa asuntoni olisi jo myynnissä. Olin niin järkyttynyt, että en oikein osannut sanoa paljoa tuossa palaverissa enää. Yritin sanoa Kyösti Kakkoselle, että kaikki ei taida olla ihan mennyt niin kuin sinun on annettu ymmärtää. Rivien välistä oli paistanut, että Kyösti esimerkiksi luuli yhtiön liikeidean ja tietojärjestelmien immateriaalioikeuksien olevan jo yhtiön nimissä. Näinhän ei ollut, koska edelleen odotin minäkin liiketoiminnan kauppahintaan liittyviä suorituksia. Kun näistä yrittää sanoa, Kyösti Kakkonen jyrähti ikään kuin ei haluaisi kuulla mitään. Ikään kuin minun sanoillani ei olisi mitään painoarvoa. Kaikki oli Juliannan kanssa läpikäytyä ja sovittua.
Toinen asia, mistä sain suutani järkytykseltäni avattua, oli se, että kysyin, että mites kaikki nämä muiden velkojien yli 100 000 euron saatavat. Julianna Porsos kohautti hartioita ja sanoi, tällaista on yrittäjyys. Olin entistä järkyttyneempi. Pystyin toteamaan vain, että ei minun mielestäni. Se yrittäjyys, johon minut on kasvatettu, on erilaista. Tuo palaveri päättyi hämmentyneissä tunnelmissa. Edelleenkin on henkilötodistajia todistamaan sitä, kuinka järkyttyneessä tilassa olin tuon palaverin jälkeen ja kerroin, mitä siinä oli paljastunut. Heille tuli kuitenkin yllätyksenä se, että vaikka yksinhuoltajaa kiristää palkanmaksulla ja kodin menetyksellä, löytyy tästä maasta silti sellaisia, jotka niinkään kovilla painostuskeinoilla eivät saa suostumaan kaikkia noin epärehellisiin ja yhtiön ja muiden velkojien oikeuksia räikeästi ja törkeästi polkevaan ratkaisuun. En mitenkään olisi voinut olettaa sitä, että tämän luottamustason toimija oli ollut epärehellinen senkin suhteen, että vaikka sähköposteista on edelleenkin todista, kuinka hän antoi ymmärtää sopimusten ja kirjanpidollisten päätösten kulkeneen hänen tilintarkastajien ja lakimiesten kautta, myöhemmin käy ilmi, että edes tämä ei pitänyt paikkaansa. Petos alkoi näyttäytymään entistä laajemmassa, kun alkoi selviämään, mitä valmisteluja konkurssia varten Julianna oli jo joulukuussa pistänyt matkaan. Kävi ilmi, että Julianna oli jo aikaisemmin laittanut patentti- ja rekisterihallitukseen irtisanomisilmoituksen hallituksen vastuupaikoista. Yritykseen päin hän oli kuvannut tilannetta parilla hassulla postilla, että miten hän kenties joutuisi näin tekemään, jos eturistiriitoja ilmenee, mutta hän oli silti jättänyt ilmaan tiedon siitä, että hän ei näin tekisi ennen kuin tilanne sen vaatisi. Vielä enemmän petos alkoi paljastumaan, kun kävi ilmi, että jo puoli vuotta aikaisemmin hän oli yhtiöstä raportoinut Kyösti Kakkoselle aivan toisella tavalla ja totuuden vastaisesti, tahallisesti väärin. Ottaen huomioon kokonaispaketti, että oma pikkuserkku, joka tiesi minun ja lapsien heikon sosioekonomisen ja taloudellisen tilanteen, täysin hänen käytännössä varassaan olevan tilanteen. Se oli niin iso järkytys, että se kesti hieman ottaa aikaa toipua. Lisäksi törkeän tilanteesta teki se, että käytännössä hän tiesi, että olen täysin ilman mahdollisuutta saada juridista apua. Hän tiesi, että nimenomaan koko yritystoiminta oli nojannut hänen ammatillisuuden, kauppatieteiden tohtorin tason, hänen juridiikan, tilintarkastajien, aivan niin kuin hautomoyrityksissä. Kun otetaan osakkaaksi hautomoyritykseen tällaisia yrittäjäosakkaita, niin he tuovat omistustaan vasten sinne. Sitä juridiikkaa ja liiketoimintatuntemusta, jota näillä startupeilla ei muuten ole omasta takaa mahdollisuus hankkia. Niin kävi tässäkin, paitsi että tuota luottamusasemaa käytettiin nyt radikaalisti petoksen tekemiseen.
Yrityksen elinkaaren päätöspisteen voisi yrittää kiteyttää seuraavasti. Julianna Porsoksen epärehellinen ja useiden rikoksien tunnusmerkistön täyttävä ja epäammattimainen toiminta talousjohtajan tehtävissä aiheutti yrityksen Assistia Oy-konkurssin tavalla, jossa yritys ei koskaan päässyt käynnistämään Juliannan vastuualueen toteutumisen varassa ollutta pääliiketoimintaansa. Minkäänlaisen todistettavasti käytetyn päätäntävallan edellyttämän vastuunkannon sijaan Julianna yritti seurustelukumppanin ja tuossa vaiheessa myös yhtiön päävelkojan kanssa, jonka hän oli tehnyt päävelkojaksi. Hän yritti heidän tekemien omien sopimuksien kautta heittäytyä itsekin yhtäkkiä vain ulkopuoliseksi sijoittajaksi ja kääntää aiheuttamansa yrityksen maksukyvyttömyyden tilanteen yritykseksi saada koko liikeidea tietojärjestelminen itselleen ja puolisolleen heidän muihin yhteisiin bisneksiin. Edellinen suunnitelma näkyy törkeän petoksen merkistön täyttävässä toiminnassa, joka vain laajeni siirryttäessä konkurssista alkaneeseen rikosprosessiin. Minulta on kysytty useaan otteeseen viimeisen 10 vuoden aikana, että kannattiko rehellisyys, suoraselkäisyys, muiden ja omien oikeuksien puolustaminen tilanteessa, jossa minua äärimmäisin keinoin painostettiin suostumaan Kyösti Kakkosen ja hänen vaimonsa Juliannan epärehelliseen, itsensä rikolliseen suunnitelmaan. Edelleen vastaan. Kyllä kannatti, vaikka hinta on ollut äärimmäisen kova. Suurin hinta on ollut suru ja järkytys siitä, mitä oman isänmaan tilasta Julianan ja Kakkosen epärehellisyyden myötä paljastui. Kun oikeusjärjestelmässä ei totuudella enää ole painoarvoa ja sen sijaan palkitaan epärehellisyys ja valehtelu, ei se edusta enää sitä lainalaista yhteiskuntajärjestystä, johon Mannerheim viittasi jakaessaan vapaussodan muistomitaleita, muistuttamaan myös tulevia sukupolvia siitä arvomaailmasta ja yhteiskuntajärjestyksestä, jonka vuoksi lukuisat miehet menettivät henkensä vapaussodan taisteluissa. Sen sijaan, että Reetta olisi saanut Julianan kautta paremman mahdollisuuden liikeideansa toteuttamiselle, Reetta nyt jo 10 vuotta tähän päivään mennessä kestäneen oikeusprosessin aikana muun muassa joutui Julianan yhtiön toiminnan aikaisen ja rikosprosessin aikaisen petollisen toiminnan seurauksena syytetyksi ja tuomituksi rikoksista, joita ei todellisuudessa ollut tehnyt. Sen sijaan Reetta oli rehellisesti ja äärimmäisellä hinnalla puolustanut yhtiön ja yhtiön todellisten velkojien oikeuksia. Edellisen vuoksi Reetta myös menetti mahdollisuuden toteuttaa koko liikeideansa sekä myös tehdä entistä ansiotyötään ja elättää yksinhuoltajatalouttaan. Seuraukset julkiselle taloudellekin ovat merkittävät. Reetta joutui myös luopumaan petoksella ja oikeusjärjestelmän epäkohtia hyödyntämällä vääristetyn perustuslain vastaisen oikeusprosessin seurauksena ensimmäisestä mahdollisuudestaan uudelleen kouluttua toiselle alalle perheensä elättämiseksi. Vastaavanlaista hautomoyrittäjyyttä harkitseville on tässä yhteydessä mainittava varoituksena erikseen yksi asia, koska osakeyhtiöitä niin turvallisena vaihtoehtona yhtiömuodoksi markkinoidaan edelleenkin Juliannan tavoin. Yksi suurimmista henkistä kanttia koetelleista kohtuuttomista seurauksista monin tavoin perustuslain vastaisen tuomion osalta oli se, kun Reetta sai huomata käytännössä 8 vuoden oikeuden odottamisen jälkeen oikeuden toteutumisen sijaan Juliannan petollisen toiminnan seurauksien ylettyvän suoraan myös hänen aivan uuteen toiminimenä käynnistämäänsä liiketoimintaan. Oikeudettoman ja kohtuuttoman tuomion myötä muinaisen osakeyhtiön verovelkoja langetettiin vuosien päästä suoraan toiminimen velkataakaksi, tuhoten käytännössä senkin toimintaedellytykset. Jos yhtiön toimiala ei olisi ollut juuri kirjojen julkaisu, olisi Juliannan petoksen seuraukset vuosien takaa tuhonneet täysin Reetan uudenkin elämäntyön. Tuhon sijaan kirjojen kustantamisen osalta asiat onneksi vain entisestään vaikeutuivat.
Vakavana varoituksena on mainittava nuorille myös se tosiasia, että siinä missä Suomen perustuslaki olisi edellyttänyt sekä rikosprosessin että velkajärjestelynkin olevan jo vähintään loppusuoralla, ellei kokonaan ohi tuon 8 vuoden kohdalla, roikkui Reetta lapsineen ensimmäisessä oikeusprosessissa lähes 10 vuotta. Oikeusprosessin epäkohdista tarkemmin videosarjan osassa 2. Koska noissa ensimmäisissä lähes 10 vuotta Reetan odottamissa tuomioissa painoarvoa sai perustuslain vastaisesti vain Kakkosen ja Porsoksen viranomaisille tahallisesti luottamusasemassaan syöttämät valheet, joutui Reetta lapsinen käytännössä aloittamaan koko prosessin vajaan 10 vuoden kohdalla täysin alusta petossyytteet Porsosta ja Kakkosta kohtaan nostamalla. Täysin kohtuuttomina, perustuslain vastaisina ja ihmisoikeuksiakin jo rikkovina seurauksina Reetta tuskin siis vielä 15 vuoden jälkeenkään tulee olemaan saanut mahdollisuutta hakeutua velkajärjestelyyn saadakseen uuden alun. Reetan konkurssin aikaan taaperoikäisen lapsien ehtiessä todennäköisesti myös jo muuttaa pois kotoa ennen seuraavia tuomioita. Reetalla ulosottoasiakkuuden edelleen vain jatkuessa sen sijaan on edessä jälleen yksi kodinmenetys lisää vielä 15 vuoden jälkeenkin tapahtumista. Kertauksena vielä. Yksinkertaisella alasten matematiikalla on laskettavissa Julianan käyttämistä kassakirja Exceleistä yhtälö, joka todentaa edelleen sen, että vaikka Reetalle ei olisi maksettu yhtään palkkaa koko yhtiön toiminnan aikana, olisi yhtiö siitä huolimatta Julianan strategian liittyneiden ja hänen päätäntävallassaan tekemien tilauksien ja sopimuksien kautta ajautunut maksukyvyttömäksi ja konkurssiin yli 100 000 euron veloilla. Erikseen on vielä Julianan ja Kakkosen suunnitelmallinen ja törkeän petoksen tunnusmerkistön täyttävä yritys hyötyä Julianan aiheuttamasta konkurssista muiden velkojien kustannuksella. Äärimmäisen häikäilemättömällä, niin ikään petoksen merkistön täyttävällä toiminnalla Juliana ja Kakkonen onnistuivat johtamaan Suomen oikeusjärjestelmää harhaan maineensa ja Julianan yhtiön aikaisen petollisen toiminnan peittelemiseksi siten, että toistaiseksi vain rehellinen ja kovalla hinnalla yhtiön ja yhtiön todellisten velkojen oikeutta puolustanut on tuomittu, kuin hän olisi luvattomasti yhtiöstä nostoja tehnyt ja yhtiötä velkaannuttanut. Edellä mainittiin vain suuret ääriviivat jo 10 vuotta jatkuneen Julianan ja Kakkosen petollisella toiminnallaan vääristämän ja ainakin ensimmäisen tuomion osalta oikeudettoman oikeusprosessin seurauksista. Oman listan saisi tehtyä niistä konkreettisista lasten elämään vai aiheutuneista seurauksista, joista vain yksi monista on tämän lapsille paremman tulevaisuuden mahdollistavana Julie-tätinä esiintyneen Julianan häikäilemättömästä epärehellisyydestä suoraan perheelle aiheutunut normaalista konkurssitilanteesta poikkeava asunnottomaksi joutuminen. Emme menettäneet kotiamme pienten lasten kanssa perinteiseen konkurssiin kuuluen vain kerran. Menetimme kotimme 2 ja jouduimme jopa hetkeksi asunnottomaksi. Ensimmäinen kodinmenetys liittyi luonnollisena osana alkaneeseen konkurssiin ja se tapahtui melko pian tuon tammikuun 2014 synkän palaverin, Boulevardilla pidetyn palaverin jälkeen. Muutama viikko tuosta palaverista eteenpäin käynnistyi konkurssiprosessi ja tuon muutaman viikon aikana ilman mahdollisuutta minkäänlaiseen oikeusapuun olin vaan yrittänyt hädässäni äkkiä löytää erään henkilökohtaisen pankkineuvojan lausunnon perusteella äkkiä uutta osakasta Julianan tilalle. Luonnollisesti tehtävä oli lähes mahdoton, koska Juliana oli päätöksillään ajanut jo yhtiön niin katastrofaaliseen taloudelliseen tilaan, että kukapa siihen helposti lähtisi sitten enää mukaan. Kun rikoksen uhriksi joutuu, niin ajattelu on vain sellaista rationaalista selviytymiskeinoajattelua ja tuota aikaa en mielellään muistele. Osaksi sen vuoksi, että kun rehellisesti asioista Kyösti Kakkoselle ja Julianalle tiedotin, niin noita maksukyvyttömyyden jälkeisiä
sähköposteja löysin myöhemmin käytettävänä osana lavastusta, kun he yrittivät luoda sitä kuvaa, että minä olisin ollut tuossa Juliannan vastuuasemassa jo ennen maksukyvyttömyyttä. Suomen oikeusjärjestelmässä tuollaisen ei kuitenkaan pitäisi mennä läpi. Toinen kodinmenetys liittyi sen sijaan juuri tuohon yhtiön maksukyvyttömyydestä alkaneeseen laaja-alaiseen epärehellisyyteen ja lavastusyritykseen. Oli nähtävissä, että heti tuon maksukyvyttömyyden toteamisen jälkeen Julianna alkoi luomaan sähköposteja keskusteluihin, joissa hän antoi ymmärtää olevansa ikään kuin ulkopuolinen rahoittaja ja uhri asiassa. Samaan aikaan oli nähtävissä tämä tahallinen väärien tietojen syöttäminen viranomaisille ja eri sidosryhmille. Edellisen toiminnan seurauksena tiedotin konkurssipesään, että yhtiön toiminnan aikaiset sähköpostit tulevat olemaan tärkeä osa todennäköisessä rikosprosessissa. Konkurssipesästä kuitenkin todettiin, että koska konkurssipesän varaton, se ei pysty näitä vastuita hoitamaan, eli maksamaan näitä sähköpostipalvelinten maksuja, jotta ne saadaan käyttöön ja talteen asianmukaisesti nämä versiot, jotta sähköposteja ei pysty esimerkiksi väärentämään, niin kuin sitten myöhemmin minua varoitettiin käyneen Juliannan aikaisemmissa oikeusprosesseissa. Niinpä sitten lopulta jouduin käyttämään omat vuokrarahani näiden oikeuden ja totuuden puolustamiseksi välttämättömien maksujen maksuun. En usko, että tämä on perustuslain mukaista oikeusprosessin toteutumista. Hädissäni tuolloin ilman mahdollisuutta oikeusapuun edelleenkään löysin julkisselvityspykälän, joka mielestäni koski tätä konkurssipesää. En koskaan saanut vastausta siihen, miksi julkisselvitystä ei tälle konkurssipesälle haettu, vaan nimenomaan joudun ajautumaan pienten lasteni kanssa asunnottomaksi varmistaakseni todistusaineistojen säilyttämisen. Asioiden vääristyminen monella tapaa alkoi siis jo konkurssiprosessin aikana ja lisää oli vain luvassa. Mutta tästä enemmän sitten konkurssin jälkeisiä aikoja käsittelevässä videosarjan osassa 2. Tässä kuitenkin pienenä yhteenvetona tulevasta tämän ensimmäisen osan loppuun. Tässä videossa on jo nähty otoksia siitä törkeän petoksen merkistön täyttävästä, suunnitelmallisesta ja erityistä häikäilemättömyyttä osoittavasta tahallisten väärien tietojen antamisesta viranomaisille, jota Julianna Borsos ja Kyösti Kakkonen harjoittivat, kaataakseen Julianna Borsoksen päätöksien seuraukset puolustuskyvyttömässä asemassa olleen sukulaisen niskaan. Apuna käytettiin luottamusasemia, joita hyödyntämällä samaan aikaan valheiden levityksen kanssa julkaisutti Julianna arvostetussa medioissa itsestään etusivun jutun artikkeleineen, jossa hän nosti jalustalle rehellisyyttä yrittäjyyden perustana ja loi kuvaa itsestään rehellisenä toimijana. Vastaavaa keinoa he käyttivät myös yhdessä sen kuvan luomiseksi, etteivät he sotke liiketoimiaan ja suhdettaan, vaikka juuri näiden asioiden sekoittaminen on todistusaineiston valossa merkittävässä roolissa petoksen merkistön täyttävän toiminnan vaikuttimena.
Kun vastaavia propagandan keinoja käytetään kansainvälisesti toisen maan kansalaisten oikeuksien polkemiseen, osallistuu Suomi kovaäänisesti heikossa asemassa olevien oikeuksien puolustamiseen ja valheellisen propagandan paljastamiseen. Kun samoja menetelmiä Suomen politiikassa vaikuttava elinkeinoelämän eliitti käyttää Suomen omia kansalaisia kohtaan, ei kukaan enää oikeutta ja totuutta olekaan äänekkäästi puolustamassa. On ollutkin surullista nähdä toteen, miten nämä kansainvälisestikin käytössä olevat ja niin tuomitut propagandan hyödyntämisen keinot valheiden ja rikosten peittelemiseksi Suomessa saivat sen sijaan vain palkitsemista. Eipä ole ihme, että sattumoisin sama median hyödyntäminen tuntuu jatkuvan jokaisessa oikeusprosessin käännekohdassa, kun asiaa käsitteleville tuomareille piti saada luotua loistokasta ja rehellistä kuvaa toiminnasta. En kuitenkaan aluksi osannut olla lainkaan huolissaan. Kun Julianna alkoi luomaan yhtiön aiheuttamansa maksukyvyttömyyden jälkeen selkeässä lavastustarkoituksessa muun muassa sähköpostiin viestejä, joilla hän ryhtyi yhtäkkiä tekeytymään ulkopuoliseksi rahoittajaksi, lähinnä minua melkein kävi huvittamaan. Ajattelin, että eihän kukaan voisi tosissaan yrittää Suomen kaltaisessa oikeusvaltiossa tuollaista olemassa oleviin laajoihin todisteisiin nähden todellisista tapahtumista. Totuushan tulisi joka tapauksessa joskus ilmi. Ja tahallinen väärien tietojen syöttäminen viranomaisille ja muille ympäröiville tahoille käytännössä pitäisi vain pahentaa tilannetta. Myöhemmin käytännössä kokonaan rapautunut, mutta tuolloin vielä vankkana ilmennyt täysi luottamukseni Suomen oikeusjärjestelmän toimivuuteen oli syntynyt historiani perusteella. Ennen sotkeutumistani Juliannan valheiden verkkoihin olin tehnyt menestyksekkään uran IT-alalla, mihin sisältyi alihankkijoiden kautta tehtyä työskentelyä monissa eri ministeriöissä sekä virka sisäministeriön alaisessa yksikössä. Olin tunnettu luotettavana ja rehellisenä työntekijänä niin työnantajan kuin asiakasorganisaatioiden toimesta. Työskenneltyäni vuosia näillä eri ministeriöiden hallinnon aloilla olin saanut nähdä, miten esimerkiksi uusien EU-säädöksien voimaan tullessa Suomi oli ollut aina etukenossa esimerkillisesti toteuttamassa muutoksia pilkuntarkasti valtionhallinnon tietojärjestelmiin. Tiesin, että muiden ministeriöiden hallinnonalalla Juliannan kaltaisella epärehellisellä toiminnalla olisi hän vain käytännössä pahentanut asiaintilansa. Lähinnä ihmettelin vain, miten joku voisi edes yrittää tuollaista huomioon ottaen todistusaineiston laajuus ja sisältö yhtiön toiminnasta, sen suunnittelusta aina maksukyvyttömyyteen asti. Useat tapausta käsitelleet oikeusoppineet ovatkin kaikki laillani yhtyneet hämmästelemään sitä, miten kukaan on uskaltanut näin laaja-alaiseen ja suunnitelmalliseen, selkeästi petoksen merkistön täyttävään tahallisten väärien tietojen syöttämisen viranomaisille ryhtyä. Käytännössä Juliannan ja Kyösti Kakkosen on joko täytynyt tuntea Viktor Orbaninkin esille tuomat oikeusjärjestelmän heikot kohdat todella tarkasti ja määrätietoisesti niitä hyväksi käyttää. Toinen selittävä tekijä kyseiselle rikoksen tekemisen rohkeudelle suoraan viranomaisten nenän edessä on vain se, että heidän on täytynyt voida luottaa siihen, että vaikka petoksen merkistön täyttävä toiminta tulisi ilmi, kukaan ei siitä lopulta heitä vastuuseen asettaisi. Lopulta tänä päivänä 10 vuotta jo kestäneen oikeuden puolustamisen jälkeen lähes ainoana positiivisena asiana toistaiseksi on ollut nähtävissä tuossa prosessissa vain se, että poliisiviranomaisille ei laaja-alainenkaan Juliannan ja Kyöstin valehtelu mennyt läpi. Esitutkinnan loppuraportissa todetaan poliisin toimesta Julianna Porsoksen olleen hänen sanojensa vastaisesti päätöksentekoasemassa yhtiössä konkurssista seuranneeseen tutkintapyyntöön liittyen.
Suomen kannalta on kuitenkin järkyttävää ja ilman korjaavien toimenpiteiden pikaista tekemistä kohtalokastakin se, miten kaikki kääntyi päälaelleen selkeitäkin todistusaineistoja vastaan siirryttäessä syyttäjä- ja tuomioistuinlaitoksen puolelle. Perustuslain noudattaminen ja totuuteen perustuvien tuomioiden ajaminen tuntui jäävän sivuseikaksi, kun Viktor Orbanin viittaamien epäkohtien mahdollistamana tuntui ainoata painoarvoa saavan vain valheet ja yritys piilotella sekä näiden Suomen talouselämän merkittävissä vastuu- ja luottamusasemissa olevien rikollista toimintaa sekä oikeusprosessissa tahallisesti tai tahattomasti tehtyjä perustuslain vastaisia virheitä. Kun näistä virheistä tiedotettiin oikeusministeriön toimintaan liittyville ylemmille Suomen hallinnon tahoille ja kysyttiin neuvoa, miten tuoda käsittelyyn prosessissa ilmenneet vakavat epäkohdat. Edessä oli vain eräänlainen tapauksen sulkeminen ilman mahdollisuutta tulla edes kuulluksi ja esittää todisteet perustuslain vakavasta rikkomisesta kyseisessä oikeusprosessissa. Ottaen huomioon perustuslain toteutumattomuus konkurssista seuranneessa ensimmäisessä oikeusprosessissa, yhdistettynä kaikkiin niihin keinoihin, joilla minut hiljennettiin asian osalta käytännössä 10 vuodeksi, en voikaan kuin yhtyä Viktor Orbanin kommenttien aiheellisuuteen oman rakkaan isänmaan hälyttävästä tilasta. Videosarjan seuraavaksi julkaistavassa osassa keskitytäänkin käsittelemään 9-vuotiseksi venynyttä oikeudetonta ja monin tavoin perustuslain vastaista ensimmäistä oikeusprosessia, jonka myötä ei pitäisi enää olla epäselvää, miksi Suomenkin perustuslakituomioistuin perustuslain toteutumisen jälkivalvonnan toteuttamiseksi todella tarvitaan. Myöhemmin sarjasta tullaan julkaisemaan myös osa 3. Siinä kuvataan oikeusprosessia, jolla oikeutta yhtiölle, yhtiön velkojille ja minullekin lapsineen yritetään vielä kertaalleen saada. Käytännössä viime vuonna Juliannaa kohtaan nostettiin asiasta syyte törkeästä petoksesta toissijaiseen syyteoikeuteen perustuvan haastehakemuksen kautta. Vastaavasti tänä vuonna käynnistetään poliisiviranomaisen kautta oma prosessinsa 2. todistettavasta osallistuvuudesta Juliannan harjoittamaan törkeän petoksen merkistön täyttävään toimintaan. Joku on saattanut videota katsellessa miettiä, miksi vuosien 2013 ja 2014 asioita tuodaan julki vasta nyt. Eikö asia ole jo mennyttä historiaa kaikille osapuolille? Valitettavasti näin ei kuitenkaan ole, vaikka Suomen perustuslaki nimenomaan olisi sitä edellyttänyt. Oikeuden jakamisen ja tuomioiden olisi pitänyt perustua totuuteen valheiden sijaan ja oikeuskäsittelyn olisi pitänyt olla ollut kokonaan ohi. Minulle ja jo teini-ikään prosessin aikana taaperoikäisestä ehtineille lapsilleni konkurssi ja sen vaikutukset elämämme ovat 10 vuoden jälkeenkin edelleen yhtä totisinta totta kuin konkurssin alussakin. Ensimmäiset 6 vuotta odotimme lasten kanssa kuin kuuta nousevaa ensimmäistä oikeuskäsittelyä, jossa naiivisti ajattelimme kokemattomana oikeusprosesseista, että vihdoin tuomareille pääsisimme esittämään todisteet siitä, mitä todella on tapahtunut, ja oikeus totta kai lähtisi siitä sitten toteutumaan totuuteen perustuen. Olinhan myös minä sentäs toivonut tuota poliisitutkintaa ja oikeusprosessia, koska rikollisen toiminnan uhreiksi olin yhtiön ja yhtiön velkojien rinnalla itsekin joutunut. En onneksi tiennyt noiden pitkien ja köyhyyttä täynnä olevien haasteellisten vuosien aikana, että jo tuossa vaiheessa perustuslaillisia oikeuksiamme oli loukattu radikaalilla tavalla Suomen oikeusjärjestelmän toimesta. Ensimmäisen oikeusasteen käsittelystä tulikin irvikuva siitä, minkälaisiksi oikeuskäsittelyt tuomioistuimen saleissa on tarkoitettu. Oikeutta lähdettiin käymään aineistolla, jossa syyttäjän toimesta totuutena esitettiin vain valheet. Oikeuden toteutumiseksi mainittakoon tässä vaiheessa, että istuntosaliin tuolloin tullut erikoissyyttäjä oli syytön tilanteeseen.
Tilanteen oli käytännössä jo aiheuttanut sitä aiemmin syyttäjä, jota jo aiemmin on epäilty Helsingin vaikutusvaltaisten rahapiirien suojelusta. Käytännössä konkurssi on siis 10 vuoden jälkeen edelleen lähes yhtä raju osa yksinhuoltajatalouden elämää kuin tuolloin tapahtuma-aikana. Ensimmäisen 10 vuoden oikeustaistelun jälkeen yhtiön velkojat ja minä emme ole saaneet lainkaan oikeutta sen osalta, minkä törkeän petoksen merkistön täyttävän toiminnan kohteeksi joudumme Juliannan toimesta jo yhtiön olemassaolon aikana sekä Juliannan päätöksillään aiheuttaman konkurssiprosessissa ja sitä seuranneessa oikeusprosessissa. Vastaavasta toiminnasta on suomalaisia tuomittu törkeästä petoksesta merkittäviin rangaistuksiin. Nyt kun törkeän petoksen merkistön täyttävää toimintaa harjoittaa poliittisen elinkeinoelämän eliitti, on Suomen oikeuslaitokselle tuntunut olevan täysi mahdottomuus ajaa totuuteen perustuvia tuomioita niin ikään kohtuuttoman pitkäksi jo venyneen käsittelyajan puitteissa. Jos Suomen oikeusjärjestelmä ei olisi sisältänyt muun muassa sitä vakavaa epäkohtaa, jossa konkurssiprosessin aikana olin käytännössä täysin ilman mahdollisuutta oikeusapuun, samalla kun Julianna rikoskumppaninsa kanssa jo suunnitelmallista lavastusta Suomen huippujuristin kanssa laati. Olisi sekä konkurssiprosessi että tuo ensimmäinen 9 vuotta kestänyt oikeusprosessi jo totuuteen perustuvaa oikeutta rikoksen uhreille varmasti ajanut. Oikeusjärjestelmä itse ratkaiskoon sen. Kumpi tuottamuksellisuuden kannalta on ollut olennaisemmassa roolissa? Juliannan erittäin suunnitelmallinen ja määrätietoinen virheellisten tietojen syöttäminen luottamusasemassaan viranomaisille, vaiko nuo oikeusjärjestelmän epäkohdat, joiden vuoksi näitä Suomen oikeusjärjestelmän luotettavuutta ja uskottavuutta heikentäviä tekoja ei saatu prosesseissa kiinni. Käytännössä Suomen oikeusvaltio ei kuitenkaan yhtiölle, yhtiön velkojille ja minulle lapsineni pysty mitenkään hyvittämään sitä, mitä tämä vääryyttä vain puoltava ja monia perustuslain vastaisia virheitä sisältänyt 9 vuotta jo kestänyt oikeusprosessi on aiheuttanut rikoksen uhriksi joutuneille. Käytännössä lapseni ovat taaperoiästä teini-ikäiseksi joutuneet elämään kotitaloudessa, jossa äidin mahdollisuuksiin tehdä ansiotyötä ja elättää yksinhuoltajana perhettään vaikutti katastrofaalisesti tämä vääristynyt ja kohtuuttomasti pitkittynyt oikeusprosessi. Nyt he joutuvat teini-ikäisestä todennäköisesti täysi-ikäistymiseensä asti seuraamaan uutta prosessia, jonka oikeudenmukaiseen ja perustuslain mukaiseen tulokseen luottaminen ei olisi edes mahdollista, ellei lapsetkin olisi saaneet näiden vuosien aikana nähdä todeksi sitä, minkä Mannerheimkin tiesi. Mannerheim tiesi Suomen itsenäisyystaisteluissa avuksi presidentin suusta kovaäänisistä huudetun Jumalan olevan todellinen. Mannerheim ei terveessä Jumalan pelossaan esimerkiksi uskaltanut Euroopan maiden valtavirran tavoin maailmansotien aikaan noin vain juutalaisten vainoamiseen osallistua. Hän kääntyi vahvistusta rohkeille päätöksilleen Jumalan sanaa kunnioittavan hengellisen johdon luota hakemaan. Minä ja lapset tuskin edes olisimmekaan mekään enää tässä oikeutta periksi antamattomasti puolustamassa, ellemme olisi saaneet nähdä todeksi tämän prosessin kautta tämän saman Mannerheiminkin tunnustaman Jumalan olemassaoloa ja sitä, kuinka hän sorrettujen ja heikkojen tueksi todella sanansa mukaisesti hengessään ja voimassaan tulee. Olemmekin siltä osin osittain myös kiitollisia vääristyneen oikeusprosessin elämämme tuomista asioista kaikkien vaikeuksien keskellä. Olemme saaneet hämmästyttävällä tavalla nähdä todeksi sen, miten Jumala toimii sanansa mukaisesti. Hän on pyhä ja hän todella tuli hämmästyttävällä tavalla tueksi sanan lupausten mukaisesti sorretulle, joka puhtaasta omasta tunnostaan oli nurkkaan ajettuna kovallakin hinnalla valmis pitämään kiinni omaksi haitakseen.
Jumalan sanan lupaukset olivat minun ja perheeni eduksi. Mannerheimkin tiesi, että sanassaan Jumalamme kuvaa myös suoraan kansakunnan tulevaisuuteen vaikuttavia syy-seuraussuhteita. Raamatussa kuvattu Iisebelin ja Ahabin tarina on annettu vakavaksi varoitukseksi siitä, miten kaikkivaltias hänen nimeään avuksi huutamalla saadussa maassa oikeuden toteutumista valvoo, kuten myös vanhurskauden vaalimista. Koska Mannerheimin tavoin tiedän minäkin jo edelliset syy-seuraussuhteet totiseksi todeksi, jaksan henkilökohtaisesti jatkaa oikeuden toteutumisen edistämistä, vaikka se olisi enää ainoa asia, mitä pystyisin rankkojen oikeusprosessien aikana tekemään ennen maallisen majani lopullista väsymistä ja periksi antamista tämän taivaankannen alla. Vääryyttä sormien läpi katsova oikeuslaitos ja vääryyteen perustuvia tuomioita langettava oikeusjärjestelmä on kaikkivaltian silmissä kauhistus. Hänen sanansa polkemisen rinnalla väärät tuomiot lopulta johtavat koko kansakunnan olemassaolon horjumiseen Jumalan voimallisen käden toimesta muinaisen Efraimin kohtalon lailla. Toivoa kuitenkin vielä on. Tuo yksin kaikkivaltian armosta ja voimasta käsin löydetty mahdollisuus nostaa syyte tuomioistuimeen käsittelyyn vakavia virheitä ensimmäisessä prosessissa tehnyt syyttäjälaitos käytännössä ohittain on johtanut ensimmäistä kertaa 10 vuoteen uskomaan mahdollisuuteen saada vielä totuuteen perustuvaa oikeutta. Oikeusjärjestelmässä vaikuttavien vakavien epäkohtien vuoksi olin laatimassa tuotakin haastehakemusta jälleen maalikkona täysin yksin. Olin varma, että hakemuksen jätettyäni saan vastaukseksi vain tyrmäyksen, jossa vedotaan haastehakemuksessa olleisiin epäkohtiin. Edellisen sijaan minua lähestyttiinkin tuomioistuinlaitoksesta täydennyskehotuksella, jossa maalikon ymmärrettävästi pyydettiin hakemusta täydentämään. Huomattavaa on, että jälleen kerran yritin saada oikeusapua, koska henkinen ja fyysinen kuormitus oli lähes kestämätön. Oman henkeni lähdön uhallakin valvoin läpi yöt yrittäen täydennyskehotuksen kohtiin vastata määräajassa ja ehdot täyttäen. Koska ensimmäisessä prosessissa oli papereita seisotettu pöydällä kyseenalaisesti vuosia, vieden sitä kautta mahdollisuus enää edes nostaa syytteitä tietyistä rikoksista, olin varma, että kiirehtimispyyntöänikään ei tässä toisessa asiassa todesta otettaisi. Iloni oikeuden toteutumisen toivon ja Suomen puolesta oli lähes sanon kuvaamaton, kun kuukausia myöhemmin sain tietää haasteen tiedoksi annetun kiirehtimispyyntö huomioiden. Syyteaika törkeästä petoksesta ei ehtisi vanheta, koska haastehakemus ilman viivyttelyä Juliannalle tiedoksi oli annettu. Usko Suomen oikeuslaitoksen, joka oli ensimmäisen prosessin jäljiltä enää vain muruja mielen muistoissa, alkoi hivenen rakentumaan uudestaan. Liikoja en uskalla vieläkään toivoa, mutta käytännössä toivo ylipäätänsä taas oikeuden toteutumisen osalta on olemassa. Pyydän kaikilta Suomen uskovilta, Herramme Jeesuksen Kristuksen seuraajilta, rukoustukea tämän asian ja uuden presidentin puolesta. Yhtä vakavalla kehotuksella kuin Kyösti Kallio aikoinaan kehotti Suomen kansaa polvirukoukseen kansan edun ja tulevaisuuden mahdollistamiseksi. Suomen uusi presidentti tulee edustamaan Suomen arvoja. Suomen presidentti on myös osa Suomen korkeinta oikeutta. Sauli Niinistölle ja maan muullekin ylimmälle johdolle lähti tätäkin tapausta koskeva hätähuuto tiedoksi jo vuonna 2021. Sen varoituksen kerran, että pian rauha jo alkaisi rikkoontumaan. Tuosta ei mennytkään kuin tovi, kun Ukrainan sota alkoi. Sen sijaan, että kunnioitettavasti mediassa muisteltu Martti Ahtisaari ja Mannerheim sekä Kyösti Kallio, kukaan kansakunnan ylimmästä johdosta olisi kuunnellut kansalaisten hätähuutoja ja hengellisiä varoituksia tai olisi niihin vastannut. Seurasi vain tuo perustuslakituomioistuimen kaltaisen elimen käsittelyä vaativa, apua huutavan ja neuvoa kysyvän kansalaisen hiljentäminen silloisen valtakunnan syyttäjän toimesta. Uudelta presidentiltä haluaisinkin kysyä,
Löytyykö häneltä selkärankaa, vaikka Jumalaan ei uskoisikaan, muinaisten presidenttien tavoin? Löytyykö selkärankaa asettaa perustuslain edellyttämään vastuuseen teoistaan tarvittaessa jopa hänen oman poliittisen uransa luonut henkilö? Palataan osassa 2.